tämän viikon pääaiheeseen, jossa yhdistyy uskonto ja politiikka. Kaksi asiaa, jotka sopivat yhtä hyvin yhteen kuin Pasi Nurminen ja portaat. Siis sotkemalla uskonto ja politiikkahan on saatu aikaan maailmanhistoriassa sellaisia veikeitä yhdistelmiä, kuten 30-vuotinen sota, Lähi-idän kriisi ja isä Mitro. Joten onkin aika outoa, että täällä Suomessa yhdistämällä nämä kaksi saadaan aikaan niinkin jumalattoman tylsä asia kuin seurakuntavaalit. Ne pidetään nyt tulevana sunnuntaina, niin kuin kaikki varmaan tietää. Ennakkoäänestys alkoi viime maanantaina. Seurakuntavaalien ennakkoäänestys alkoi tänään. Äänestämisestä pyritään tekemään nyt mahdollisimman helppoa tuomalla äänestyskopit kauppakeskuksiin. 4 vuotta sitten kirkkovaaleissa äänestysprosentti jäi 17. 17? Se on vähän. Kirkko on siis vähän niin kuin 100 pillin urku, josta soi vaan 17. Sehän soi silloin, kun joku keuhkotautinen veteraanikuoro. Entä mitä tuumaa tästä kirkon pääjohtaja, arkkipiispa Kari Mäkinen? Mikä tämä demokratia on, jos viime vaaleissa 17% äänioikeutetuista kävi äänestämässä? No se on sen kaltainen demokratia. Siis se demokratia syntyy myöskin, mä ajattelen, siitä, että on mahdollisuus äänestää. Se on sen kaltainen demokratia. Toi on loistava tapa selvittää mistä asiasta ja väitteestä ja riidasta tahansa. Mulla on pizzassa jalkakarva. Mikä tää tämmönen pizza on? No se on sen kaltainen pizza. Mistä sä muuten tunnistit jalkakarvan? No mulla on sen kaltainen makuaisa. Mitäs mulla on tiramisussa tilliä? Mikäs tää tällainen tiramisu? Se on sen kaltainen tiramisu. Siis heikko äänestysinto seurakuntavaaleissa johtuu todennäköisesti siitä, että enemmistö ei tiedä, mistä tässä edes äänestetään. Joten lyhyt ja helppo kertaus. Seurakuntavaaleissa äänestetään jäsenet kirkkovaltuustoon. Paitsi jos saman kunnan alueella on useita seurakuntia, tällöin valitaan jäsenet seurakuntayhtymän yhteiseen kirkkovaltuustoon ja seurakunnassa seurakuntaneuvostoon. Nämä jäsenet päättää seurakuntien toiminnasta, esimerkiksi siitä, että järjestääkö lapsille muskaritoimintaa vai rukoushetkiä vai mitä näin. Mutta nämä voi myös äänestää edustajaa kirkon ylimpään päättävään elimeen eli kirkolliskokoukseen. Pau! Selvää, helppoa kuin heinän teko. Ja koska kirkkovaalit on tietenkin näin hemmetin monimutkaiset, kirkko yrittää nyt houkutella ihmisiä äänestämään vauhdikkaalla mainoskampanjalla. Niin, olihan se vaikea kysymys, mutta annetaan piispojen jatkaa. Ei siinä ole mitään niin kuin esteitä, vaan kaikissa sopivissa tilanteissa ja sopimattomissakin kannattaa lähteä kyselemään sopivilta henkilöiltä, että lähtisitkö luottamushenkilöksi. Sori, nyt en seurannut yhtään mitään Turun piispa tuossa äsken sanoi, koska mä mietin vaan koko ajan, että onks kukaan huomannut, että Turun piispa näyttää ihan Mr. Beaniltä? Piispojen lisäksi kameran eteen on tuotu kirkon kampanjassa myös julkiksia. Mä oon Iina Kuustonen, mä oon näyttelijä. Mulle kirkon kuuluminen merkitsee ennen kaikkea kuulumista johonkin yhteisöön. Ei! Taas Iina Kuustosen tissit! Ei hyvä, jos se olisi edes risti, niin sitä voisi kuvata, mutta se on Eiffeltorni! Se on Eiffeltorni! Kaikista näistä kirkon kampanjavideoista kuitenkin, mun suosikki oli kuitenkin tää hauska pikku animaatiopätkä. Ei se Linda nyt sentään mitään passirajattia tänne esiintymään ehdottanut. No ne ei ainakaan olisi mitkä tunkkaset messut. Tunkkaset messut. Tästä puuttuu vaan pikkanen kappeli. Hallituskulut ja naimaseuran urut. Jos ihmisellä on tässä vaiheessa vielä intoa lähteä äänestämään sunnuntaina seurakuntavaaleissa, niin viimeistään äänestyskopissa törmää vielä yhteen esteeseen, nimittäin ehdokkaiden vaalilistojen nimiin. Osassa nimistä on mainittu puolueen nimi. Osa nimistä antaa vain aavistuksen siitä, millä asialla liikutaan. Tulevaisuus ja toivo. Yhdessä eteenpäin. Wow, nyt on käytetty mielikuvitusta todellakin. Tässä mitään sanomattomuudessa ollaan enää askeleen päästä sellaista nimistä kuin, että taivas on sininen. Kirkko on rakennus. Tai siis Sotkamosta löytyy oikeasti sellainen ehdokas, ja tämä on totta, jonka nimi on Kuka muu muka. Cheekin biisin mukaan. Ja muuten kirkon kurssitarinoista löytyy kurssi nimeltä Raamattu räppi.
Vanha ja Uusi testamentti. Mitä sellaisella kurssilla opetetaan? Jumala loi taivaan ja maan. Kuka muu muka, kuka muu muka? Jeesus! Jos nyt tuntuu siltä, että tässä vitsaillaan vaan kirkon kustannuksella, niin se on ihan totta. Mutta kirkko tekee sen itse niin helpoksi. Ja älkää käsittekö mua väärin, mä arvostan kirkon työtä, mutta kirkko yrittää nyt näyttää epätoivoisesti rennolta, vaikka valtaa siellä käyttää vaan 17% jäsenistä, jotka muuten sattuu olemaan urkupilleestä ne kaikkein kireimmät äänet. Ja sitten tapakristityt ei tietenkään vaivaudu äänestämään ja samalla kirkko tuhlaa aikaansa imagomainonta ja mielistelyyn, vaikka se saisi ihmiset kiinnostumaan seurakuntavaaleista 2 lauseella. Meidän vuosibudjetti on 1 miljardi. Haluatteko päästä, mistä siinä, mihin ne käytetään? Noin viikon uutiset suorittaa. Menkää äänestämään sunnuntaina.